Rakas taivaan isä, kiitos, että saamme Jeesuksen nimellä olla tällä porukalla koolla. Ja kiitos, Herra, tästä, että näin paljonkin on väkeä, että näin runsaslukuisena joukkolla ollaan lähdetty liikkeelle. Että kiitos ja ylistys ja kunnia Jeesukselle Kristukselle. Kiitos, Herra, että siunaat varsinkin Maunoa, joka tulee jakamaan tänne sanaa. Ja Herra, siunaa minuakin ja siunaa laulut ja todistukset. Jeesus on rakas. Ja kiitos, että tuo sana saa tehdä meissä tehtävän ja sitä varten, mitä se... Varten Herra, sinä olet sen lähettänyt, niin se tehtävä tulee täytetyksi. Kiitos Herra, että tuo sana saa vaikuttaa meistä tahtomista ja tekemistä ja ojentautumista sinun sanasi mukaan. Kiitos Herra siitä, että saamme olla tänä päivänä uskossa ja siunaa Herra tätä koko Tervolan aluetta ja isä vedä pelastukseen täälläkin porukkaa. Kiitos, että sinun kirkkautesi saa ilmestyä tännekin joka pimeisiin paikkoihin, Herra. Ja sinun valosi saa valaista sydämet, Herra, niin että sieltä se synti näkyy ja ihmiset kokee olevansa syntisiä ja saavat tehdä parannusta. Herra, pelasta täältäkin kansa. Kiitos, Herra, ja vahvistat jäljelle jääneitä uskovia, Herra. Ja lisää joukkoomme, jos mahdollista, niin vielä lisääkin. Ja anna Herra voimaa tehdä evankeliumin työtä ja anna se sana kaikkien huulille, täälläkin olijoille, että me julistamme Jeesusta Kristusta siellä, missä liikumme. Jää Herra siunaamaan tämä tilaisuus. Nimessä Jeesus. Amen. Joka janoa, hän tulla saa, vuoksi Jeesukseen, vuoksi mestari.
Kiitos aihe, että saa tänä päivänä olla uskossa, että just tuossa veli Mattilan kanssa, Maunon kanssa puhuttiin tänne ajaessa, että kuinka sitä on pimeydessä elänyt. Ja moni varmaan teistä muistaa tai tuntee minukki, minkälainen ateisti ja sitä oli silloin, ennen kuin Herra sai pelastaa. Niin kuinka sitä oli pimeydessä ja alkoholi vei miestä ja kuinka sitä tuli tehtyä ja vihasin uskovia ja ruottalaisia ja kuinka sitä tuli kaikkia typeryksiä tehtyä. Että aivan oli niin sokeana silmät ja mulla tuli justi kerroinkin Maunolle tuosta Karistakin, että eikö mie sullekin ollut samana iltana varmaan kun tuli tuskon niin haukkun uskovia vai miten se oli? No, kaksi tapaninpäivänä iltana kultakurjessa. Joo, kuinkas mie oli siellä anti-evankelioinut? No et sinä kauan viihtynyt töiseen pöytään. Sanot, että minua ei kiinnosta nuo asiat ollut. Niin, että kyllä sitä on ollut niin ollut aikainen niin vihaaja, mutta niinhän se on. Raamattukinhan sanoo, että kyllä se pivöynössä niin ihmiset elää ja niin näkee tämän päivän ihmisiäkin, kun katsoo, niin kyllä se on todella pimeys. Todella pimeys on vallannut Suomen maankin. Mutta näinhän se kuitenkin Jumalan sanakin sanoo, että mistä mikäs paikka nyt mulla olikaan? Meni vähän sekaisin, mutta ei se nyt haittaa. No tästä otetaan roomalaiskirjeeni luku 6, niin jae 23. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Että kuinka se on mahtava nyt, kun saa laulaa Herran lauluja ja ylistää Herraa. Ei tarvii remuta tuolla kylällä enää ja laulaa niitä irvineitä ja muita. Ja että kuinka se on ilo Herrassa ja se rauha ja se elämällä on se tarkoitus. Eihän silloin ollut mitään tarkoitusta. Se oli aivan sama, mitä teki ja mihin joutui. Joutuko putkaan, joutuko sairaalaan tai aivan sama, mitä tapahtui. Elämällä ei ollut mitään päämäärää eikä suuntaa. Mutta se, että kun Jeesus valaisee meidän tien, niin kuinka se on mahtava, kun saa uudesti syntyä ylhäältä. Niin tämä sanakin, niin se on niin rakkaaksi käynyt, että on se mahtava asia. Otetaan tästä roomalaiskirje 3 ja 22. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen Kristukseen tulee, kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat, sillä ei ole yhtään erotusta, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä, osoittaaksensa vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Jumalallisessa kärsivällisyydessään osoittaaksensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Eli sekin, että kyllä olisi pitkä kakku, jos kaikista synnistä joutuisi lusimma ja tuomiolle, niin olisi siinä listaa ollut. Ja siitä oli kans puhetta tuossa, että mulla oli niinku poissuljettu vaihtoehto kaikista. Jumala oli niinku ensimmäisenä suljetti. Sehän onko nykyajan tieteessä. Siinäkinhän otetaan Jumala pois. Otetaan evoluutioteoriat ja muut. Mutta Jumala suljetaan kaikista pois. Niin se oli vähän minunkin elämässä, että se Jumala ei niinku kuulu. Mutta kaikki nämä ufothan oli niitä minun rakkaita silloin. Niin ufothan oli luonut maapallon ja kaikki elämän ja ihmiset ja kaikki. Ja ne tuli kerran hakemaan ja pelastamaan meidän. Niin ja oli kuoleman jälkeinen elämä tietenkin kiinnosti ja parapsykologia, kaikki muut nämä. Kaikki muut, mutta se Jumala oli poissulettu. Että se on jännä, että kuinka voi semmoinen, onko se noituuden henki, niin kuin, että kaikki tuommoinen pimeys, semmoinen kyllä veti puolensa. Ja sieltä etsi sitä pelastusta. Ja kuinka paljon tänä päivänäkin monta ihmistä ne etsii. On vaikka minkä näköistä mietiskelua jookaa ja on näitä itämaisia uskontoja kaikkia. Vaikka niitäkin sanoa, että ne on lääketiedettä. Nehän on Jumalan palvelusta, epäjumalan palvelusta. Niin sieltä ihmiset etti, että se Jeesuksen sanoma ja Jeesuksen ristin sanoma pitäisi saada tuolla kaduilla soimaan ihmisille. Että on parempi elämä ja on Jeesus, joka voi oikeasti auttaa. Se ei auta vain hetkelliseksi, vaan se muuttaa pysyvästi sinun elämän. Ja elämän arvot ja kaikki. Se ei ole vain hetkellinen helpotus. Ja tästäkin on todistus, että mulla on ollut monta viikkoa kova hermosärkytys jalassa ja
oikeasti pari viikkoa ollut kohta sänkypotilaana, ettei ole paljon pystynyt liikkumaan. Mutta veljet rukoili perjantaina, niin nythän alkaa jalkaolhen kunnossa. Että semmoinen tunnoton on vielä tuolta pohkeesta, mutta se joiliminen lähti, hermokipu lähti. Että kyllä Herra parantaakin tänäkin päivänä. Ja se, että armon lahjoja häätyy rukoilla ja rohkeasti käyttää. Ja se, että rukoillaan siellä ihmisten puolesta, että ei kukaan parane rukouksen voimalla, jos ei rukoilla. Että kyllä Herra tänäkin päivänä koskettaa ja parantaa ja pelastaa. Ja tulihan eilenkin tuli uskoon porukkaa ja kyllä niitä tulee. Kyllä ihmisillä on kaipuu. Niillä on todella Jumalan kaipuu, mutta ne vain ei etsivät sitä vääristä lähteistä. Että tuota, että se on ilo, että saa kertoa Jeesuksesta, Kristuksesta. Ei tarvi siellä pimeydessä vaeltaa ja ufojen ja viinapirujen kanssa tapella. Niiden kanssa on tapeltu. Kuule, Rauli Pättikin Somerokia ja kaikkia kuolheita, kenen kanssa ryppäili, niin niitä oli pöydän ääressä, että ei ollut yksi näistä, että niitä piruja tunki vaikka missä hahamosa. Näitä kuolheita ihan, ja niiden kanssa siinä ryypättiin. Ja sitten niitä alkoi riivaamaan, ne yöllä kävi repimässä ja puistattelemassa mustaviittaset miehet. Ja kyllä niiden kanssa niin kuin piti tapella koko ajan. Ja kuuli ääniä. Ja sen takiahan sitä oltiin Murrolaasakin aina välillä katkolla sitten, kun alkoi mennä niin sekaisin. Kyllähän me tuossa Tervolan sairaalassakin olin kerran niin sekaisin, että siellä irvi niitä lauloja kaikki. Omassa päässä kuulin, että siellä oli. Ja siellä oli porukkaa ties ketään ja hauskaa tuntui olevaa siellä, kun oli pönttö niin sekaisin siellä, että ei tajunnut maailmaa, aivan omissa maailmoissa. Että onko se joku psykoosi vai mikä, se on semmoinen juoppohulluus kohtaus, varmaan deliriumi oli silloinkin päällä. Kyllä se oli kamala, ei se ollut niinkin elämää. Ja se sitten, että kuinka se oli se viina niin kuin tärkeä, ja, tai se aivan sama kun sai pään sekaisin kaikki. Ja Ylitorniollahan mulla meni se niin pahaksi sitten, että 70 rauhoittavaa ja viinaa päälle. Niin kuin pahimminhan meni 70 ja tämmönen hankisi äsken, olisi pitänyt kuollakin, mutta Herra oli päättänyt toisen. Ja joskus oli, että perjantaina kun veti fillerit ja viinaa, niin tiistai-aamulla heräsi lattialta. Siinä oli maannut koko viikonlopuja. Kyllähän se semmoista oli. Eikä kuollutkaan. Vaikka yritin itsemurhaa ja viiltelin ranteet ja kaikkia, vein kaikkia, niin ei vain henkikään lähtenyt. Ja se oli niin kuin viimeinen oljenkorsi oli, että kolme ihmistä sanoi saman päivän aikana, että menee helluntaiseurakuntaan. Ja siinäkin on yksi osa syyllinen tähän asiaan, että olit soittanut tuonne Ylitorniolle silloin, että kiitos sulle. Että tai teille kiitos, että olitte soittanut tuonne ja me oli silloin todella huonossa hapessa, että ei olisi varmaan niin kuin elinpäiviä pitkästi enää ollut. Että kyllä oli jo naaman värikin semmoinen siniharmaa ja pillerit oli tehnyt tehtävänsä. Ja lähdin kuitenkin seurakunnalla käymään ja ajattelin, että ja sillä on tyhmiä uskovia, että lainataan rahat tai ryöstetään tai jotakin, pääsee linnaan tai johonkin tai aivan sama. Mutta katothan tämäkin kortti kuitenkin. Se julistettiin evankeliumia, se kolahti täysin. Mulla oli semmoinen käsitys, että enää voi pelastua. Kaikki pikkurikollinen ja juoppo ja kaikki maailman rikokset tehnyt ja tämmöiset synnit tehnyt. Teihän semmoinen voi enää pelastua, että sehän pitää olla pyhäkoulupoikaa pienestä pitäen. Mutta siellä julistettiin evankeliumia, se kolahti ja tuli synnin tunto ja sitten minun puolesta rukoiltiin, niin se reppu otettiin pois. Voi että sitä, kun minä pomppasin heti sitä ja sanoin ensimmäiset sanat, että minä haluan Raamattu koulu. Ja jos olisi muutamaa minuuttia ennen kysytty, niin minusta olisi saanut ampua, että minä Raamattu koulu halunnut. Että Herra voi, sillä lailla uudesti syntyy, kuule tuhannesosa sekunnissa. Että kyllä se on ihmeellistä, Jumalan voima. Sitten, mitäs sitten? Kasteessa parani näkyökin. Ei ulkonäköä kyllä, mutta lukulasit sai heittää pois. Että siinäkin oli semmoinen Jumalan niin kuin ihme tai todiste siitäkin, kun kuuliaisuuden askeleen otti. Niin. Ja sitten vaimohan tuli sitten uskoon kanssa siinä muutaman viikon päästä. Ja Paulakin sanoi, että hän ei ikinä mene mihinkään hihkuleiden paikkaan, mihinkään helluntaiseurakuntaan. Mutta ei siinä mennyt monta viikkoa. Niin. Paula tuli myös uskoon. Kyllä Herran tiet on niin kuin ihmeelliset ja muutenkin tämä koko uskosaloaika, niin kyllä on niin kuin, se on ollut sitä oikeaa elämää. 14 vuotta, että kyllä se oli se ensimmäinen 35 vuotta semmoista harhaa. Ja minulla
minulla on tämmöinen rukousaihe kun, tai puheaihe rukouksesta tai rukous, mitenköhän mä muotoilisin tämä, tämä voisi sanoa, että taistelurukouspaikka. Ja tämmöinen paikka on mulla kuin apostolien teo 16 luku, josta minä meinasin jotakin avata meille. Tähän näin sitten tästä. Ja miten tämä lähtee, tämä tarina liikkeelle? Tämähän on oikeastaan kuvattu Filipin herätys. Ja siellä tuli pari erikoista miestä uskoon. Siellä tuli vanki ja sitten eräs nainen, joka oli ilmeisesti kauppamiehiä tai kauppanaisia tässä. Mutta ennen sitä, ennen kuin Paavali meni tänne, niin täällä oli jakeesta 6 jakeeseen 10 apostolien teot 6. luvussa seuraavaa. Ja he kulkivat Frygian ja Galatian maan kautta, sillä pyhä henki esti heitä puhumasta sanaa Aasiassa. Joskus on erikoista, että Jumalan henki laittaa meille oveja kiinni ja se on meille hyväksi. Herra sulkee ja kukaan ei avaa, Herra avaa ja kukaan ei sulje. Ja Paavalille meni ovi kiinni tänne, sitten mihin hän olisi tahtonut mennä Aasiaan. Sen sijaan Jumala alkoi ilmestyä häntä ja johdatti sitten tänne Filippiin. Ja tultuaan Mysian kohdalle he yrittivät lähteä Bituniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut heidän sitä tehdä. Muista aina, että pyhä henki on Jeesuksen henki. Sitä ei voida ottaa irti Jeesuksesta, ei Jumalasta. Vaan meillä on yksi Jumala, kolmiyhteinen Jumala. Niin he vaelsivat ohi Mysiaan, menivät Rooaseen ja Paavali näki yöllä näyn. Makedonialainen mies seisoo ja pyysi häntä sanoen, tule yli Makedoniaan ja auta meitä. Siellä tarvittiin Jumalan evankeliumia täällä Filipissä. Ja kun hän oli nähnyt sen näyn, niin me kohta tahdoimme päästä lähtemään Makedoniaan, sillä me käsitimme, että Jumala oli kutsunut meitä julistamaan heille evankeliumia. Aina ei käsitetä, eikö Jumala antaa meille profetaalista ilmestystä ja näkyä ja kutsua ja muuta. Eikä me aina ymmärretä muittenkaan kutsua, millä paikalla he ovat. Mutta Paavali sai tässä ymmärryksen, että mikä tässä oli Jumalan tahto. Ja hän ojentautui uskossa ja lähti sitten saarnamatkalle. Vähän niin kuin me ollaan Tuomon kanssa tässä oltu saarnamatkalla viime päivät. Ja tässä sanotaan sitten jakeessa 11 ja 12. Kun nyt olimme purjehtineet Troaasta, kulimme suoraan Samotrakeen ja seuraavana päivänä Neapoliin ja sieltä Filippiin, joka on ensimmäinen kaupunki siinä osassa Makedoniaa, siirtokunta. Siinä kaupungissa me viivyimme muutamia päiviä. Ja tänne muutaman päivän ajaksi Paavali tuli ja siellä alkoi tapahtua väkeviä asioita. Ja se ensimmäinen paikka, mihin tässä mennään, tämä oli ensimmäinen paikka ensinnäkin tätä Makedoniaa, tämä Filippi. Ja täällähän tapahtui niin suuria asioita, että tänne syntyi seurakunta myöhemmin. Sieltä luetaan sitten filippiläiskirjeestä, jonka Paavali on kirjoittanut filippiläisille. Ja he olivat iloisia, he olivat anteliaita, he olivat hyviä veliä ja sisaria siellä Filipissä. Mutta sitä ennen kuin siellä tämä Filippi herätys tapahtui, oli se rukoustaistelu rukouspaikasta. Ja nyt me menemme sinne rukouspaikalle katsomaan, mikä oli se taistelu. Ja Tuomokin tuossa avasi jotakin näistä henkivaltojen todellisuuksista. Ja nämä alkoivat painimaan siellä sitten. Kristuksen evankeliumi, aina kun on ovi, suuri ovi hedelmälliseen työhön, niin vastustajia on paljon. Vastavoimat on liikkeellä. Ja näin oli täälläkin sitten, että täällä oli vastavoimia liikkeellä ja me luemme täältä sitten jakeesta 13 eteenpäin. Ja sapaatin päivinä me menimme kaupungin portin ulkopuolelle joen rannalle, jossa arvelimme olevan rukouspaikan. Ja istuimme sinne ja puhuimme kokoontuneille naisille. Kiitos Herralle monesti esirukoilijat, jotka oikeastaan liikuttaa Suomen kättä ja Jumalan kättä täällä Suomen päällä niin päin. Niin on monesti sisare. Kiitos Jumalalle uskovaisista naisista. Tässä eräskin veljen kanssa juteltiin tästä, että todennäköisesti tulevat vaalikki, niin naiset ratkaisee naisen ääniä. Näissä on tässä rukousmaailmassakin meillä veljen kohdalla voidaan sanoa, että hyvin paljon sisaret on tässä rukouksen alueella monesti. Meitä parempia meillä on siinä veljen kanssa
tässä rukouksessa. Paljon semmoista parannuksen paikkaa. Ja tämmöinen Jumalan mies, joka on kirjoittanut valtavasti rukouksesta ja herätyksestä, on Leonard Ravenhill. Luetta Leonard Ravenhillia, niin vähän ajan päästä sitä miettiä, että onko minä oikein edes uskossa. Ne on nimittäin niin väkeviä ne kirjat, niin vie semmoiselle paikalle miettimään sitä omaa uskonvaellusta hyvällä tavalla. Siellä on oikea suola, mutta siellä on armo. Ja hän on kertonut rukouksesta tällä lailla, tästä rukouspaikasta. Herätys viipyy, koska rukous on heikentynyt. Saatana ja helvetti eivät pelkää mitään niin kuin rukoilevaa ihmistä. Herätyksen hinta on aina sama, rukoustuska. Joku on sanonut myös, muistaakseni, sillä lailla, että meillä ei ole herätystä, koska me tyydymme olemaan ilman. Me rukoilemme tavattoman paljon liian vähässä. Mutta täällä rukouspaikalla alkoi tapahtua sitten asioita, mihin Paavali meni. Ja huomaa, että tämä rukouspaikka oli joen rannalla. Siellä, missä Jumalan sana virtaa, Jumalan virvoittavat elävän veden virrat, Jumalan sana virtaa, siellä on myös aina rukousta. Sana synnyttää rukousta. Daniel alkoi tutkimaan Jeremian kirjaa ja kohta hän oli rukouksissa ja enkeli ilmestyi hänelle. Monesti se alkaa, alussa oli sana siitä virrasta, mutta sana vie meitä rukoukseen. Se näyttää meidän oman tilan. Näinhän on esimerkiksi uskoon tulonkin kohdalla. Jumala sana valaisi ja alkaa puhumaan meidän elämään. Olenko minä Jeesuksessa vai olenko minä vielä kadotuksen tiellä? Ja ihminen rukoilee ja huutaa pelastusta ja pelastuu. Mutta samalla lailla kaikki meidän rukous, niin Jumala kuulee. Äärettömän tärkeä tämä rukouskysymys. Ja täällä tuli ihmisiä uskoon. Paavali puhui kokoontuneille siellä rukouspaikalla. Ja eräs Lyydia-niminen purppuran myyjä Tyatiran kaupungista, Jumalaa pelkääväinen nainen, oli kuulemassa. Ja Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vaarin siitä, mitä Paavali puhui. Tämäkin on aina Jumalan armoa, kun hän alkaa meitä koskettaa ja vetää meitä sille paikkaan, että meidän sydän alkaa avautua. Mutta me ollaan ratkaisevassa asemassa aina siinä, että otammeko vastaan, ettei se armo mene turhaksi. Jumala antaa meille mahdollisuuden ottaa vastaan. Tulee etsikko aika elämässä. Ja tämä tuli uskoon väkevästi. Tässä on mielenkiintoinen tämä Tyatira, mistä me luemme sitten myöhemmin. Niin siellä oli tämmöinen kuin Iisebelin ongelma. Ja mä en tähän Iisebelin henkeen meen sen syvällisemmin sitten. Mutta siinä oli kysymys tämmöistä naisvallasta, jos voisi näin sanoa. Siellä oli sitten semmoinen ongelma. Mutta siinä on jännä tuo purppuran myyjä, että se yhdistetään Tyatiraan. Se on violetti väri. Näin nykyisinkin, jos halutaan jossakin nähdä, on jotakin noitia kuvattu, ne aika usein violetissa puvussa. Ja minä olen kuullut näille, jotka on noituudesta vapautuneet, että siellä on jopa pyhä väri tämä violettiväri. Mutta ei tartuta siihen enempää, en tiedä miksi piispoillakin on tämä väri. Ilmestyskirjassahan on mielenkiintoinen tämä portto, sillä on myös nämä samat värit. Luetaanpa se, kun se nyt tuli tuosta mieleen. Käydään täällä ilmestyskirjan maisemissakin. Siellä on tämä väärä uskonto, väärä henki. Ja ilmestyskirja 17. lukuhan kuvaa sitten tällä lailla jakeesta 3. Ja hän vei minut hengessä erämaahan. Huomaa, mikä täällä kuivassa paikassa erämaassa on. Siellä minä näin naisen istuvan helakan punaisen pedon selässä. Peto oli täynnä pilkkaavia, nimellä oli 7 päätä ja 10 sarvea. Me tiedetään, että tämä kuvaa sitä lopuna ja antikristillistä järjestelmää, jolla on useitakin päitä. Se ei ole niin yksulotteinen tämä maailman eksytys ja valhe, kun voitaisiin ajatella, mutta kiitos Jumalalle evankeliumia. Yksulotteisesti selkeä, yksinkertainen sana rististä. Mutta harhat on monimutkaisia. Nainen oli puettu purppuraan ja helakan punaan koristettu kullalla, jalokivillä ja helmillä, piti kädessä kultaista maljaa, joka oli täynnä kauhistuksia, hänen haureutensa riettauksia. Hänen otsaansa oli kirjoittu nimi Salaisuus, Suuri Babylon, maan porttojen ja kauhistuksien äiti. Ja tänäkin päivänä tietenkin on sillä lailla, me nähdään valtava määrä ihmisiä, joita tällä Babylonian viinillä juovutetaan. Ja se nyt ei ainoastaan ole se viinapullo, vaan kaikki synninriettaudet, kaikki semmoinen väärä, mikä ei ole Jumalasta.
Mutta sillä on nuo värit, helakanpunainen ja violetti. Se on jännä, että niin katolisessa kirkossa esimerkiksi, niin sillä kardinaalit on justiin helakanpunaisia ja piispat on sitten tässä purppurassa eli violetissa. No, tuossa tuommoinen sivujuone tuohon väriin. Ei tartuta siihen liian syvällisesti. Mutta siellä, siihen oli tässä kytkös. Ja sitten tästä Lyydiasta, joka tuli uskoon, Herra avasi hänen sydämensä. Kiitos Jumalalle. Täällä jakeesta 15. Ja kun hänet ja hänen perhekuntansa oli kastettu, pyysi hän meitä sanoen, jos te pidätte minua Herraan uskovani, tulkaa minun kotiini ja majalkaa siellä. Ja hän vaati meitä. Kiitos Jumalalle, kun evankeliumi koskettaa, niin se halusi sen uskovien yhteyteen synnyttyä. Me oikein halutaankin kohdata uskovia. Oikein vaatii, että Paavali tulee sinne Siilaksen kanssa, muistaakseni oli tuossa matkalla. Oikein vaatii, että ne uskovaiset tulee sinne. Se on kaipuu, tulee Jumalan sana äärelle sieltä, rukouspaikaltakin. Ja se on erikoinen, kun mitä enempi sinä rukoilet, sitä enempi sinä haluat sanaa. Ja sana taas synnyttää rukousta. Ne kulkee nämä kaksi asiaa, nämä kaksi R:ää, voisi ajatella niin kuin vasen ja oikea käsi, Raamattu ja rukous, niin ne kulkee käsi kädessä. Aina kun avaat sanan, niin rukoile. Se on valtava hyvä asia, kun avaat sanaa, niin rukoile. Siinä Jumala aina avaa jotakin. Mutta mennään tästä eteenpäin sitten. Mitä siellä tapahtuu? Tästä kun mennään eteenpäin. Täällä on väliotsikolla Paavali ja Siilas vankilassa. Nyt alkoi se taistelu siellä. Ja tapahtui meidän mennessä rukouspaikkaan, siis tänne rukouskokoukseen, että meitä vastaan tuli eräs palvelijatar, jossa oli tietäjähenki ja joka tuotti paljon tuloja isännilleen ennustamisella. Ja tämä oli erikoinen täällä, tämä tietäjähenki tänäkin päivänä on valtavan paljon ennustelijoita, jotka tekee hyvää rahaa tällä. Ihmisiä nimittäin kiinnostaa se yliluonnollinen tieto. Niin kuin peli kertoi tuossa nämä UFO-jutut ja nämä alako häntä kiinnostaa sitten sillä maailmantiellä ja haluttiin sitä yliluonnollista informaatiota. Mutta se mikä tässä on vaikea huomata, niin se voi myös tunkeutua rukouspaikalle. Ja rukouksen paikka on semmoinen, mitä tänä päivänä paljon hyökätään sitä kohtaan tämmöisiä väärien profeetioiden suoranaisten ennustelujen. Että esimerkiksi jos koko seurakunta menee jonkin jonoon ja kaikki haluaa uuden ennustuksen sieltä, niin se ei ole mitään muuta kuin povaustoimintaa loppuviimein. Ja hyvin usein siellä on isossa tekijässä tämä raha, niin kuin tässä me näemme. Meillä on tietenkin esimerkkejä, sanotaan vaikka yksi nimi tähän, niin kaikki ymmärtää heti, mistä on kysymys, Pirkko Jalova. Siinä on niin tyyppi esimerkki tämmöisestä hengestä. Mutta tässä kun jatketaan sitten tätä, mitä tässä tapahtui. Tämä tietäjä hengen vallassa ollut nainen, joka oli siellä rukouspaikalla, siis siellä missä Jumalaa pitäisi etsiä. Se oli sekoittamassa siellä. Hän seurasi Paavalia ja meitä ja huusi sanoen, nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Ja tätä hän teki monta päivää, mutta se vaivasi Paavalia. Mä pysähyn tuohon hetkeksi. Siis meni monta päivää, että Paavali tunnisti, että tässä ei ole kaikki kunnossa. Meidänkään ei kannata heti, niin kuin jos tulee rukouspaikalle, niin aina tehdä tuomiota puolesta tai vastaan kovin äkkiä. Siinä voi olla, että varsinkin tässä, mistä Raamattu kuvaa lopun aikana, moniaat lopuvat uskosta, noudattavat villitseviä henkiä, se tarkoittaa eksyttäviä tai vietteleviäkin henkiä ja riivaajien oppeja. Niin Paavalilla meni monta päivää ennen kuin hän niin kuin huomasi, että tässä on jotakin väärää. Huomaa tämä positiivinen sanoma tällä. Tässähän ei Jumalan henki vaikuttanut. Tässä oli eksytyksen henki. Mutta tämä nainen, joka, tämä henki tässä, mitä se puhuu tämän naisen kanssa, sanoo. Nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Mulla on yksi veli, joka tuli uskoon. Sillä oli paljon näitä ennustelijoilla käyntiä. En tiedä, onko teille tuttu Pohjanmaalta semmoinen kuin Fossin Sanna. Se oli oikein tunnettu ympäri Suomea, semmoinen noita ennustaja. Siellä kävi monet siellä hänen tykönänsä ja saivat parannuksen. Siellä hän teki semmoisen viinapullosekoituksen ja se piti juoda eliksiirinä ja se paranti sitten. Hän teki tämmöisiä taikoja. Niin tämä veli oli ennen uskoon tuloa tämmöisissä asioissa kiinni.
Ja hän soitteli ennustajalle. Hän oli jopa ulkomaalainen ennustaja, jolle hän oli yhteyksissä. Niin siinä vaiheessa, kun hän tuli uskoon, niin tämä ennustaja sanoi, että sinä olet Kristuksen palvelija. Ajattele, kuin hyvä sanoma, niin kuin ihan oikea sanoma. Mutta tämä veljen piti katkaista kaikki yhteydet tuonne pimeiden maailmaan. Sieluvihollinen ei aina suinkaan tule sarvien ja hampaiden kanssa, varsinkaan tässä ajassa, missä me ollaan. Sen takia meidän pitää rukoilla myös viisautta näihin asioihin. Nimittäin tämä hyökkäys koskee, niin kuin minä tässä avasin tätä, mikä minulle avautui, rukouspaikkaa. Tänä päivänä seurakunnissa siellä rukouskokouksiin sinne tuodaan kaikenlaista. Ja hyvin usein oikein kaunissa vaatteissa, pyhän hengen nimellä, pyhän hengen iltoja tai Jumalan koskettamisen iltoja tai tämmöisiä. Ja siellä ei monesti ole kuitenkaan sitä murtavaa oikeaa rukousta, vaan se muuttuu tämmöisiin esimerkiksi profeetioiden lypsämiseksi tai jonkun muun tavoittelemiseksi kuin siihen, mitä Raamattu käski etsiä, Jumalan vanhurskautta ja hänen valtakuntaansa. Mutta jatkakaamme tässä. Suinkaan sieluvihollinen ei voita, enkä minä halua pimeyttä laisinkaan korostaa tässä. No semmoinen, mistä tästä vielä pikkusen, no joo, mennään tähän vapautumiseen, mitä tässä tapahtuu. Paavali, mennään tähän Paavaliin jakeessa 18. Mutta se vaivasi Paavalia. Tämä on kuule merkki, jos sinä olet uskossa ja kaikki ei ole kunnossa, niin se vaivaa. Monet nuoret uskovaisetkin, ne huomaa asioita. Täälläkin Lapissa oli semmoinen, minkä nyt voi sanoa nimeltäkin, tämmöinen kuin River Helsinki, joka on tuonut tämmöistä vierasta tulta. Eräs nuori uskova puoli vuotta sitten tullut uskoon, nuori tyttö, oli vedetty tämmöiseen kokoukseen. Ja hän otti minun yhteyttä ja sanoi, että Mauno, onko siinä kaikki kunnossa, kun hän koki niin vieraalta ja oudolta sen, kun ihmiset nauroi ja tärisi ja hytky siellä. Että onko kaikki ihan kunnossa? Ja tämä on meillä uskovaisilla, meillä on pyhä henki, hän johtaa kaikkeen totuuteen. Voiko me kuunneltaisiin tarkemmin Jumalan hengen ääntä, joka on se pieni kuiskaus. Jumala johdattaa meitä. Se on sama, jos me on työpaikalla ja siellä on joku vaikea tilanne vaikka, tai siellä viedään minua väärään, tai minä lähden vaikka tekemään veropetosta, tai minä lähden vaikka johonkin syrjään, minä lähden vaikka minua viedään vaikka johonkin pahoihin tekoihin yhteyteen, tai vaikka synti elämään, niin pyhä henki ilmaisee. Meillä on ne käskyt kirjoitettu tänne lihatauluun. Ja Paavalilla tämä lihataulu alkoi vilkkumaan punaista valoa. Häntä ruvesi vaivaamaan. Joku siinä vaivaa. Kaikki ei ole nyt kunnossa. Se on niin kuin kivikengässä siinä, että joku, ei, tämä ei ole ihan oikein nyt. Tässä pikkusen jotakin on. Mutta se vaivasi Paavalia ja hän kääntyi ja sanoi hengelle. Paavali ei ruvennut antaa sijaa, että no, sanohan se melkein oikea sanomaan tuossa, että olokooppa siinä rinnalla. Ei Paavali tiesi, mitä se olisi toiminut. Siinä olisi ollut tämmöinen sumppukalastustekniikka. Paavali ja Siilaksen lähettyä, tämä tietäjä hengen vallassa ollut nainen, se olisi kerännyt koko potin sieltä itselle. Se olisi vienyt ne vasta uskoon tulleet harhaan kaikki. Paavali tunnisti ja sanoi, Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käsken sinua lähteä hänestä. Ja se lähti sillä hetkellä. Mutta kun hänen isänsä näkivät, että tulojen toivo, tämä aiheuttaa isoja skismoja tänäkin päivänä, mutta kun tulojen toivo oli heitä kanonut, ottivat he Paavalin ja Siilaan kiinni ja vetivät heidät torille hallitusmiesten eteen. Siinä tulee aina määrätty, kun mennään näihin kysymyksiin. Esimerkiksi tämäkin aihe minullekin jakaa, on hirveän vaikea, en mä haluaisi ollenkaan mennä näihin aiheisiin, mutta nyt koen, kun se avautui tästä, niin tälle iltaa jotakin jakaa, niin siinä on aina määrätty vastuvoima siellä. Niin kuin Paavalilla me nähdään, hänet vietiin vankilaa syyttömästi sitten tämän vapautumisen seurauksena, koska siellä oli kyseessä sitten isot rahat ja tämän tyyppiset asiat. Ja luetaanpa täältä vanhasta testamentista yksi tähän liittyvä varoitus viidennestä Mooseksen kirjasta. Ja tämähän on varjokuvaa vasta tulevasta, mutta me jotakin huomataan näistä ilmiöistä. Täällä viides Mooseksen kirja 18. luku puhuu näistä. Viides Mooseksen kirja 18. luku. Täällähän puhutaan väärät ja oikeat profeetat. Kiitos Jumalalle. On Jumalan hengen toimintaa. On raitista karismaattisuutta. Jumala täyttää pyhällä hengellä.
ja Jumala ilmestyy. Tulee väkeviä profeetioita ja sanomia. Kiitos Jumalalle. Mekin monet ollaan saatu niitä nauttia, mutta kaikki ei ole Jumalasta. Se on vähän niin kuin ajattelet, että sinä menet sienimetsään, niin sinne voi suhtautua sillä muutamalla eri tavalla siihen. Joko sinä ajattelet, että sinä et uskalla poimia mitään sieniä, että sinä pelkää, että ne on kaikki myrkyllisiä. Tai sitten jos sinä olet oikein yksinkertainen, sinä menet ja otat jokaisen sieniä ja syöt kaikkia. Ajattelet, että kyllä ne hyvät sitten sinä musuussa maistaa tai reagoi myöhemmin. Ja sinä voit kuolla siihen. Tai sitten sinulla on sienikirja ja sinä tutkit, että tuo on hyvä sieni, sen voi syödä, tuo on huono sieni, tuon kantarelli minä saatan ottaa, tuo kärpäsieni jätää syrjään ja näin edelleen. Ja Jumala on antanut meille tämän kirjan. No, vajavainen vertauskuva, mutta Jumala saa antaa meille tämmöiset turvallisetkin ohjeet sitten tähän. Ja Pyhä Henki johtaa meitä kaikkeen totuutta. Mutta täällä 5. Mooseksen kirja 18. luku. Täällä on väärät ja oikeat profeetat minun Raamatussa väliotsikolla. Ja täällä sanotaan tällä lailla. Kun tulette siihen maahan, jakeesta 9, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa, niin älä opettele jäljittelemään niiden kansojen kauhistavia tekoja. Ja monet tämmöiset harhat, mitä meilläkin tuodaan, niin on pakanallisuudesta tuotu. Esimerkiksi idän uskonnoista tuodaan paljon tekniikkoja seurakuntaan. Mutta sitten tulee myös erilaista noituudesta, joka on olleet täällä Suomessa. Täällähän on historiatikin täällä Lapin seudulla, monet tietävät nämä Lapin noita perinteet, mutta niitä on ympäri maailmaa erilaisia. Ja näitä pyrkii tulemaan sitten sotkemaan. Esimerkiksi tässä kuvataan tällä lailla muutamia tämmöisiä ilmiöitä. Älköön keskuudessa olko ketään, joka panee poikansa tai tyttärensä kulkemaan tulen läpi. Tahi, joka tekee taikoja, ennustelee merkeistä, harjoittaa noituutta tai velhoutta, joka lukee loitsuja, kysyy vainaja ja tietäjä hengiltä. Tässä veli todisti, että on niitä vainajahenkiäkin. Hän oli kuolleiden ihmisten kanssa jutella. Ja varsinkin jos seurakunnassa tulee joku, joka kertoo, että hän seurustelee vaikka Mooseksen kanssa ahkerasti tai jonkun muun kuolleen kanssa, niin kannattaa nostaa kyllä siinä vaiheessa ne tuntosarve korkealle ja ruveta tunnustelle, että mistä on kysymys. Kääntyy vainajien puoleen, sillä jokainen, joka sen kaltaista tekee, on kauhistus Herralle ja sellaisten kauhistusten tähden. Herra sinun Jumalasi karkoittaa heidät tieltäsi. Ole siis nuhteeton Herran sinun Jumalasi edessä. Sillä nämä kansat, joita sinä nyt karkoitat, kuuntelevat kyllä merkeistä ennustajia ja taikureita, mutta sinulle ei Herra sinun Jumalasi sitä salli. Ja otan yhden esimerkin, kuinka tuota tuodaan sitten tänä päivänä, tähän päivään. Ja tälläkin on, no otetaan se rukouspaikka esimerkki. Kolarin rukouskonferenssissa nyt hiljattain, siellä oltiin järjestetty tämmöinen kuin tulitunneli, missä ihmiset laittoi kädet ylös, taidettiin laulaa vielä siellä tulesta. Ja ihmiset kosketeltiin ja alkoi täriseen, kaatuun, sätkimään ja kävelivät tästä tunnelista lävitse, jota kutsutaan yleisesti tulitunnelin nimellä. Se on tämmöinen Amerikasta tullut uusi nyetsiläinen oppi. Niin sana sanoo meillä kuitenkin, älköön keskuudessa olko ketään, joka panee poikansa tai tyttärensä kulkemaan tulen läpi. Joten tässä on semmoisia, että ne tulevat tämmöisessä kaavussa rukouspaikalle. Ja tuovat semmoisia, jotka meille hämmentääkin, että mikähän tämä uusi oppi nyt on, onko tämä Jumalasta. Niin koetellaan sanalla. Minusta tämä paikankin, kun lukee tuossa, niin hyvin selkeästi ymmärtää, että tämmöinen ei ole Jumalan toiveen mukaista, eikä Jumalan mielen mukaista. Ja sitten tähän oikeastaan vielä mä otan toisen semmoisen tärkeän jakeen, on toinen korintolaiskirje 11. luku. Mä pikkusen käyn tällä harha-alueella nyt, mutta minä tuun sinne oikeaan sitten. Koska minä koen, että minun pitää ikään kuin kyntää vähän sitä maata tässä ja sitten laitetaan siementä oikeaan. Kiitos Jumalalle. Täällä toinen korintolaiskirje 11 ja täällä on Paavalin huoli, suoranainen pelko hänen seurakunnastaan. Toinen korintolaiskirje 11 jakeesta 3. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta,
tässä vanhassa Bibliassa on yksinkertaisuudesta. Se on minusta vielä parempi. Se on yksinkertainen tämä terve usko. Joka teissä on Kristusta kohtaan, sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tietenkin yksinkertainen esimerkki on Jehovan todistajat. He puhuvat Jeesuksesta, he saattavat puhua uudesti syntymistä, he puhuvat Herrasta ja monista oikeista asioista oikeilla nimillä, mutta se sisältö on toinen. Ja tässäkin se ei riitä, että joku puhuu nimellä Jeesus. Mitäkin ilmeisemmin, koska se voi olla toinen Jeesus. Toista Jeesusta. Ja sitten sanotaankin, tästä seuraa tästä toisesta saarnasta aina toisenlaiset merkit. Kun sanaa seuraa merkit, niin väärää sanaa seuraa väärät merkit, tai väärän hengen merkit. Tai jos saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Vielä Paavali sanoi, että tämä on helppokin tämä toinen evankeliumi, tämä toinen henki. Ja huomaan, nämä oli uskovaisia. Tässä sanottiin, jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet. Eli nämä olivat saaneet pyhän hengen, kiitos Jumalalle. Mutta voi tulla tämmöinen toinen henki rasittamaan. Ja minulla oli kokemusta sitten näistä asioista. Olen itse käynyt ja siksi nostin tuosta Kolarin rukouskonferenssi esimerkkinä, jossa aikana oli hyvin raitista, hyvää toimintaa. Siellä oli suomalaisia uskovaisia todistamassa, niin kuin Tuomo Kantokin, kiitos Jumalalle, on hyvä todistus hänellä. Ja monella meillä veljillä ja sisarilla täällä teillä on hyvä todistus Jeesuksesta. Mutta nyt sinne on tuotu jotakin vierasta tulta alttarille. Ja minä olin muutama vuosi sitten siellä. Ja siellä oli sitten eräs veli, siellä, joka hanakasti halusi mennä eteen, ja minä myöhemmin kuulin tästä, hän oli yhtä aikaa minun kanssa siellä, mutta hänellä oli raitisveli, jonka kanssa on nyt myöhemmin jutellut. Tämä raitisveli varoitti, että älä mene sinne eteen, älä mene sinne. Mutta tämä veli lähti sitten ilmeisesti käymään vessassa ja jätti tämän ystävänsä. Se meni sinne eteen, niin siihen sitten kosketti Jumalan voima sillä lailla, että hän löi päänsä, siis sai kolarissa kunnon kolarin siellä sitten. Mutta se on pieni tämmöinen ruumiillinen vaiva. No sitten toinen asia, minä olin siellä itse siellä kokouksessa, se oli tämmöinen mies kuin Stephen Shores. Taitaa olla tietysti TV7 arkistossa edelleenkin tämä pätkä siellä. Niin minä menin sinne rukoiltavaksi ja siunattavaksi, niin kuin kaikki muukkia. Minä menin sinne eksymyksen tielle, mulla oli aikaisemmin tapahtunut määrättyjä asioita. Siellä oli tullut näitä vääriä profeettoja sitten vierassa hengessä vetämään. Niin täällä oli mies, joka profeetoi minulle siinä kaikessa taloudellisessa tilanteessa, niin profeetoi, että joo, hän näkee, että minä hankin moottoripyörän. No en ole koskaan hankinut moottoripyörää, vuosia mennyt, enkä hanki, mutta tämä, mä en tiedä miksi hän näki, että minun pitää moottoripyörä hankkia. Minä luulen vähän, kun mulla oli silloin semmoinen musta paita, niin se ajatteli, että tuo motoristin näköinen tuo mies, että sen pitää laittaa moottoripyörä. Mutta tämmöisiä sielullisia profeettioita, tämähän on vielä vaarattomia, eikä se pieni kolauskaan päähän niin hirviä vaarallinen ole siellä. Mutta silloin kun se rupeaa tällä hengealueella vetämään meitä harhaan, niin se on vaarallista. Ja semmoinen painostus, se aina tukee sitä tervettä, häirihtee sitä tervettä Jumalan hengen toimintaa siihen. Se tulee rasitteeksi siihen ja se rukouselämä, hyvin usein tämmöinen henki, se menee siinä rukouspaikalle juuri. Me tarvitaan rukousta, me tarvitaan niin valtavasti rukousta tänä päivänä, mutta sinne sitten luikertelee tämmöisiä. Mutta kiitos Jumalalle, me emme ole aseettomia näiden edessä. Meillä on Jumalan sana, meillä on rukous ja meillä on määrätty käskyvaltakin Jumalalta ajaa ulos sitten riivaajia, kun me olemme Jeesuksessa ja Kristuksessa. Mutta pitää huomioida, että jos ihminen on tullut uskoon ja hän harhautuu, esimerkiksi soittelee ennustajalle tai menee sitten, no sanotaan vaikka sinne Jehovan todistajien kokoukseen aktiivisesti ja siellä osallisena siitä hengestä, niin eihän sitä perkelettä voi sillä lailla ajaa ulos, ei Jehovan todistajistakaan sillä lailla sitä henkeä voi ulos, vai se Jumalan sanan kautta tapahtuu se vapautus. Ja tästä kerrotaan Matteuksen evankeliumissa. Minäpä otan täältä katkelman. Jahka mä löydän, onkohan mä laittanut sitä tuohon ylös. Tuoltapa mä löydän, niin mulla on lunttilappu tuossa. Joskus tarvii semmoistakin Jumalan miehet. Matteuksen evankeliumin 8. luku. Ja täällä
Jeesus toimii voimallisesti. Matteus 8 ja 16. Täällä sanotaan näin. Mutta illan tultua tuotiin hänen tykönsä monta riivattua. Kiitos Jumalalle. Herra vetää pelastuksen tienne. Ja hän ajoi henget ulos sanalla ja kaikki sairaat hän paransi. Kiitos Jumalalle, niin kuin Tuomo kertoo. Jumala parantaa sairaita. Mutta tämä sanan voima, siinä on valtava voima. Se murtaa asioita tänäkin päivänä, kun me viljellään Jumalan sanaa. Ja minusta mulla oli yksi semmoinen tilanne, tulee tässä nyt mieleen. Oli yhdessä kokouksessa ja se oli vähän niin kuin tässä meillä. Meillä nyt, olisiko ollut, ei ollut näin ihan paljon ihmisiä, tai olisiko suunnilleen saman verran. Me oltiin sanan äärellä ja tutkimassa siinä ja siellä oli muutamia sitten, jotka oli, voisi sanoa, että eksynyt pahasti siihen. Aikaa oli sitten erilaisia virtauksia menossa ja se oli valtavan painostama ilmapiiri. Minä sitten menin veljen kanssa sinne, niin kuin Paavali ja Siilas, me mentiin kahdestaan ja se velikin jäi sinne oven viereen, että hän lähtee kohta pois, jos tämä meno jatkuu, kun se yksikin nainen kesken kaiken penkiltä heitti lattialle ja ruvi räkättää siellä ja siellä oli ihan kummallinen se ilmapiiri. Me veljen kanssa sitten, että mehän ei luovuteta nyt saatanalle, että me ruvetaan Jumalan sanaa viljelleen. Ja ruvettiin Jumalan sanaa viljelleen, niin se on melkein kuin pimiään paikkaa, jos nykässyt valo päälle. Kohta muuttui se ihan se tilanne. Rauhoittui ja semmoinen rauha laskeutui siihen. Niin Jumalan sanaa kuule puhdistaa sitä ilmapiiriä. Jotkut on jopa sanoneet, että kun heillä on koko ajan kotona jotakin tämmöistä vieraan hengen toimintaa tai jotakin, jostakin syystä on ollut tämmöisiä ilmiöitä, ne ovat laittaneet Raamatun kuulumaan jostakin tai hengelliset laulut. Minä en tiedä, onko tämä semmoinen ihan oikea se ajatus, mutta tässä Jumalan sanassa on määrätty voima. Ja todella, jos ihminen on uskovaisena harhautuu sitten vaikka niihin ennustelijoihin tai tämmöiseen arhaan, niin hänen pitää tehdä parannus, tunnustaa se synti Jeesukselle. Ja minä muistan itse, kun minä tein parannusta menestysteologian harhasta, josta minä olen aikaisemmin jossakin netistä löydät esimerkiksi lisää videoilta tästä kysymyksestä, niin minulla oli valtava painostus, kun minä ruvesin sieltä tekemään parannusta. Ja minä tunnustin se Herralle kirkkaasti syntinä, että minä olen mennyt harhaa Herran näissä asioissa. Minä olen etsinyt menestystä enkä ristiä. Ja siinä oli monia kysymyksiä. Niin eräänä yönä näytettiin uni. Ja mulla oli aina se, että heti kun heräsi aamulla, niin se valtava kumma syyllisyyden tunne ja semmoinen pimeys siinä ja painostus. Niin yöllä näytettiin mulle semmoinen uni, ja mä olin vanhalla kotipaikalla, siellä oli uuni. Ja siellä oli tämmöinen niin kuin paperi niin kuin tässä, ja siinä oli kirjoitettu niin kuin sopimus Benny Hinnin kanssa. Ja mä olin kovaa seuraa Benny Hinniä ja koin, että mä saan voitelua hänen videoistaan ja niitä oikein imi sitten niin pesusieni siinä kaikenlaista sisään, tai niin imuri pölypalloja. Niin siinä yöllä näytettiin ja siinä unessa ja ruvattiin kasaan semmoinen sopimus, heitettiin pesään palaamaan se. Ja siinä yöllä mä unessa koin, että mä aloin vapautua ja mä heräsin siihen, että mä pitelin kurkkua tällä. Ja se painostus ei ole enää tullut, kiitos Jumalalle, takaisin. Jeesuksen veri pesee syntejä tänäkin päivänä. Mutta huomaa, Paavali varoitti, jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet. Kannattaa olla määrätyllä tavalla tarkkana, kenen käsiä alle menee ja mihinkä menee ja mihinkä yhteyteen menee sitten. Tästä apostolien, otetaanpa tuosta Jumalan sanasta sitten semmoinen yksi valtavan tärkeä näkökulma, mikä auttaa meille monesti. Apostolien teot 15 luku. Ja siellähän apostolit laittavat tämmöisen korjauskirjeen perään sitten. Ja meillähän on tässä se kirjeen sisältökin. Silloin heitä meinattiin viedä lain alle ja tämmöisen Mooseksen säätämyksiä pois terveestä Kristuksen evankeliumista. Ja Paavali kirjoitti siellä ja laittoi veljet mukaan jakamaan sitten semmoista korjaussanomaa siihen. Aikanaan alakuseurakunnan aikana oli tämmöinen kuin gnostilaisuuden harha siellä 200-luvulla. Ja gnostilaiset uskovat olevansa parempia kristittyjä kuin muut. Ja heillä oli semmoinen, he olivat sekoittaneet tämmöistä kreikkalaista mystiikkaa ja kristinuskoa. Ja siellä oli tämmöistä sekoitusta.
niin silloin oli myös, mä vähän huvittikin, niin silloin ne tekisivät semmoisia varoituspamfletteja siellä, alakuseurakunta, ja käytti näitä samoja jakeita, kuin minäkin olen käyttänyt tässä, ihan Matteuksen evankeliumista, ja ne jakovat uskovaisille, ja siellä seurakunnissa ei päässyt tämä harha menemään sitten, joka on gnostilaisuuden nimellä, ja siitä voitte enemmän tutkia. Mutta täällä oli tämmöinen kirje sitten, Apostolien teot 15 luvussa, ja he lukivat tätä kirjettä sitten 30 ja 31 luvulle, ja tämä siunasi minua valtavasti. Niin heidät lähetettiin matkalle, ja he tulivat Antiokian, siellä he kutsuivat koolle seurakunnan ja antoivat heille kirjeen, siis Jumalan sanaa, ja kun he olivat sen lukeneet, iloitsivat he tästä lohdutuksesta. Muista, että Jumalan sana aina lohduttaa meitä vaikeissakin tilanteissa. Monta kertaa on kokenut, kun itsekin on rukouskammelia ja kammion ja etsinyt Herran kasvoja siinä sanan äärellä, niin on tullut se sanan paikka ja ai että se lohdutus, mikä tulee. Jumalan sana lohduttaa aina meitä, myös näissä vaikeissa tilanteissa ja asioissa. Mutta sitten mennään tähän vielä tähän apostolien tekojen 16, tähän rukouspaikan lopputulemaan ja siitä vielä pari ajatusta. Apostolien teot 16 oli tämä katkelma, missä me oltiin. Ja tässä tästä hyökkäyksestä täällä jakeessa 19 sanottiin tosiaan, mutta kun hänen isänsä näkivät, että tulojen toivo oli heiltä kadonnut, ottivat he Paavalin ja Siilaan kiinni, vetivät heidät torille hallitusmiesten eteen ja vietyänsä heidät päällikköjen eteen sanovat, nämä miehet häiritsevät meidän kaupungin rauhaa. He ovat juutalaisia, opettavat tapoja, joita meidän ei ole lupa omaksua eikä noudattaa, koska me olemme roomalaisia. Ja huomaa, kuinka tässä oli, niin kuin, miten tämä sanoma oli tässä. Siis Paavali oli ajanut tietäjähengen pois sieltä. Hänhän toi siunauksen sinne, mutta nämä käänsikin se asia ylösalasi. Että nämähän on tullut häiritseen tänne meidän kaupunkimme rauhaa. Se on erikoinen joskus, kun menee näille alueille. Se on ikään kuin joku kokee, että nyt on rauhaa menty häirimään, että tämmöisistä alueista, että ihan näistä. Meillä on kaikki niin hyvin ja mukavasti, mutta joskus semmoinen Jumalan mielenmukainen murhe, se saa aikaa parannuksia ja siunauksia. Maailman murhehan on kuolemaksi ja ahdistukseksi. Vielä myöhemmin Paavali kirjoitti tästä filippiläisille sitten, eikö ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä tästä kokemuksestaan Filipissä. Täällä hän kirjoittaa näin toisessa luvussa, ensimmäinen tessalonikalaiskirjeen toinen luku. Tiedättehän itsekin, veljet, ettei tulomme teidän tykönne ollut turha, vaan vaikka me ennen, niin kuin tiedätte, olimme kärsineet Filipissä ja meitä siellä oli pahoin pidelty. Oli meillä kuitenkin Jumalassamme rohkeutta puhua teille Jumalan evankeliumia suuressa kilivoituksessa, siis suuressa taistelussa, tuo kilivoitus tarkoittaa taistelua. Ja Paavali tässäkin muistuttaa, sillä meidän kehoituspuheemme ei lähde eksymyksestä eikä epäpuhtaasta mielestä eikä ole kavaluudesta puhuttua. Joskus kun on niitä kehoituspuheita, parannussaarnaakin, niin se voidaan kokea tällä lailla, että se olisi jollakin tavalla väärää tai ahdasmielistä tai jotakin muuta. Ja Paavali jatkaa, vaan niin kuin Jumala on katsonut meidät kelpaavan siihen, että meille uskottiin evankeliumi, niin me puhumme. Emme niin kuin tahtoisimme olla mieliksi ihmisille, vaan Jumalalle, joka koettelee meidän sydämme. Koettelee meidän sydämme. Ja tästäkin on puhuttu, että koetelkaa kaikki. Niin Jumalahan koettelee kaikki. Hän koettelee meidät kaikki. Meidät käytetään määrätyssä tulessa. Tänäkin päivänä seurakuntaa koetellaan siellä tulessa. Ja minä ainakin toivon itse tässä semmoisella määrällä nöyryydellä ja Herran pelolla, että näitä sakkokierroksia ei tarvitsisi käydä niin paljon. Minä en tiedä, mulla ainakin mä sen verran pelkään tässä, että minä en haluaisi kovin paljon ottaa kuritusta vastaan. Mä oon kuitenkin sen verran heikko mies, että minä en kovin paljon haluaisi niitä iskuja Herralta saada. Ehkä joku on sitten lujempi ja haluaa niitä enempi niitä raipaiskuja, mutta minä koitan tyytyä siihen, että mahdollisimman vähäsen tulisi niitä semmoisia raipaiskuja, koska Herra meitä kurittaa kuitenkin määrätyissä tilanteissa, kun me lähemme sitten niihin omille raiteille ja sivuraiteille näissä tilanteissa.
Ja tuosta vastareaktiosta semmoinen, muista yksi veli sitten eksyi tämmöisen kuin adventismi harhaan. Ja adventismissa toki on paljon oikein hyvääkin. Siellä on ihan oikein, jos tulee adventismissa, puhutaan uskoon tulosta ja kasteesta ja monesta asiasta. Armon kautta tullaan uskoon, mutta sitten alkaa se armoton usko. Ja siellähän on monia harhoja sitten. Menemättä niihin, siellä sanotaan, että helvetti on ajallinen ja että Jeesus on arkkienkeli Miikkaa ja näin edelleen. Ja se synnytti tämmöisen liikkeen kuin Jehovan todistajat. Niin siellähän on takana täällä adventismissa tämmöinen kuin Ellen Whitein opetukset. Ja Ellen Whitehan opetti sitten, esimerkiksi profeetoi tällä lailla, että vanhaa Jerusalemia ei enää koskaan rakenneta. 1800-luvulla ja tänä päivänä monet on varmasti käyneet vanhassa Jerusalemissa ja nähneet, että kylläpä sitä on rakennettu melko lailla, tai on enemmän rakennettu kuin Tervolaan tänä päivänä. Eli siinä ei osunut se profeetia sitten sillä kohdalle, mutta se on niitä pieniä perunoita. Siellä on monia ongelmia sitten siellä. Niin eräs eksy veli tämmöiseen, ja sitten kun hän lähti pois sieltä, niin se sama henki alkoi sitomaan häntä kiinni siihen. Mutta se tulikin Jehovan todistajien kautta, jossa on se sama loppuviimeen, se sama juuri ja sama henki. Eli tämmöinen hengellinen todellisuus, meillä ei ole koskaan taistelu lihaa ja verta vastaan. Se on tärkeää muistaa. Kaikki ihmiset on Jeesukselle rakkaita. Viimeinen eksyttäjäkin, viimeinen pahan tekijäkin, kaikki. Mutta se henki, mikä miestä kuljettaa. Niin kuin Tuomo veli tuossa kertoi, kuinka hän ennen uskoon tuloa vihasi uskovaisia, itsekin ihmetteli, että mikä siinä oli, kun niin paljon piti vihata. Sama homma ennen kuin minä tulin uskoon, mä kiroilin niin kuin merimies. Ja itse ihmetteli, mikä siinä on, kun pitää kiroilla ja sitä sieluvihollisen nimeä ja kaikkia huutaa niin maan mahdottomasti. Mutta se on se henki, mikä ihmistä kuljettaa, ratkaisee. Onko siellä pyhä henki astiassa vai joku toinen henki? Mutta täällä tämä rukous, älkäämme unohtako sen voimaa. Täällä nämä rukouksen ihmiset kaikessa pimeydessä, niin kuin me tänä päivänäkin voidaan nähdä, että me elämme tämmöistä vaikeaa aikaa. Apostolien teot 16 ja sieltä 24 jakeesta. Sellaisen käskyn saatuaan nämä heitti heidät, siis apostolit, sisimpään vankihuoneeseen ja pani heidät jalkapuuhun. Mutta keskiyön aikaan Paavali ja Siilas olivat rukouksissa. Tuossakin on monikossa. He eivät yhdellä kertaa rukoilleet, että Herra siunaa meitä, aamen, vaan he olivat rukouksissa. He se rukousmylly pyörii ja meidänkin kehotetaan olemaan kestäviä rukouksissa. Rukoile monesti sen ystävän puolesta, sen veljen puolesta, sen ongelman puolesta, sen asian puolesta. Tuo monta kertaa kolkuta Herran ovelle ja päivien joukossa hän avaa sen oven. Kiitos Jumalalle. Mutta täällä he olivat rukouksessa ja veisasivat ylistystä Jumalalle ja vangit kuuntelivat heitä. Kiitos Jumalalle. Semmoinen hyvä asia tuossa tapahtui. Silloin tapahtui yhtäkkiä suuri maanjäristys niin, että vankilan perustukset järkkyivät ja samassa kaikki ovet aukenivat ja kaikkien kahaleet irtautuivat. Tämä tapahtuu vieläkin rukouksessa. Alkaa nämä olosuhteet järkkyä ja muuttuu meidänkin alla. Rupiaa tilanteet muuttuu, jotka olisi täysin mahdottomia, niistä tulee mahdollisia. Rukouksen paikalla. Jumala kuulee, ilmestyy siinä. Ne meidän elämämme vankilaovet myös kilahtelevat auki. Tänä päivänä on monen lailla seurakuntaakin laitettu vankilaan ja kouluissa kai saisi enää rukouksesta puhua, Raamatusta puhua, ei saisi ruokarukousta sanoa, että siunaa Jeesus ruokamme, ole aina luonamme. Sekin on myrkkyä. Siis näitä oveja laitetaan lukkoon, mutta mikä avasi nämä ovet? Rukous. Ja samalla tuli tämä vangit kuuntelivat heitä. Tänäkin päivänä vangit kuuntelevat, kun me rukoilemme. Vangit, tämän maailman synnit, synnin vangit, valheen vangit, uskontojen vankit, mikä se vankila onkaan ihmisellä. Vangit kuuntelevat, kun me rukoilemme Herraa totuudessa ja hengessä. Me olemme nähneet Tuomonkin kanssa, niin kuin sanottu, niitä rukousvastauksia jo tässä, mutta minä uskon, että ne suuret vankilaovet, ne aukeaa sillä, kun me rukoilemme. Kaikki on mahdollista Jumalalle ja sille, joka uskoo, kun me rukoilemme. Ja täällä tämä varmasti pahimpia miehiä täällä.
ajatella täällä jakessa 27. Mitä tapahtui? Kun vanginvartija heräsi, kyllä tulee herätys täällä nyt, kun oltiin rukoiltu, ja näki vankilaovien oleva auki, veti hän miekkänsä, aikoi surmata itsensä luulen vankien karanen. Minäkin muistan, kun mä tulin uskoon. Saatana sanoi siinä, kun mä tiesin helvettiin menevätä, Maunu, sun kohdalla ei ole mitään toivoa, ettei muuta kuin ajat reka alle. Se oma miekka oli siinä se epätoivo, mutta kiitos Jumalalle, hän on väkevämpi. Ja minä seison tässä tänä päivänä jo listamassa evankeliumia Tuomon kanssa. Kiitos Jumalalle. Ja sitten jatketaan. Mutta Paavali huusi suurella äänellä sanoen, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me kaikki olemme täällä. Ja huomaan nyt, mitä tapahtuu tälle miehelle, kun hän kuuli evankeliumia tässä. Alkoi apostoli puhumaan ja olit rukoilleet. Niin hän pyysi valoa, juoksi sisälle ja lankesi vaviste Paavali ja Siilaa eteen. Hän vei heidät ulos ja sanoi, herrat, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastun. Tämähän voi olla vain Jumalasta tämä, että hänelle tuli synnin hätä. Mutta huomaa, hän alkoi pyytämään valoa. Hän kaipasi valoa. Luonnollinen ihminenä etsii sitä pimeyttä, etsii näitä nyeitsiä, etsii tämmöistä uskonnollista harhaakin. Semmoinenkin riittää hänelle, mutta sitten kun ihminen tulee herätyksen tilaa, alkaa etsiä valoa. Minä ihmettelen tänäkin päivänä kyllä, että minäkin ajoin sinne uskovan miehen tykö siinä helvetillisessä synnin hädässä siinä. Mutta Jumalan henki laittoi etsimään valoa. Ja tänä päivänä me ollaan myös niitä tekemässä sitä papillista toimintaa. Eräänä päivinä meidänkin käsivarsiin tulee ihmisiä ehkä kysymään, ei ehkä näillä sanoilla, niin kuin tässä kysyy, että herrat, mitä minun pitäisi tekemään, että minä pelastuisi. Mutta kyllä niitä kohtaa, niitä tilanteita, kun tulee uskosta osattomia, he kysyvät yllättäen vaikka uskosta tai mitä sinä olet mieltä kirkosta tai he kysyvät jotakin. Heillä ei ole välttämättä niitä sanoja, he eivät tiedä miten he kysyvät. Mutta monella tavalla meiltä kysytään seurakunnalta. Joskus meitä vähän potkiskellaankin tuolta maailman puolesta, kun me tahdomme nukkua täällä, että me heräisimme heille antamaan se vastauksen. Ja se vastaus tulee tässä. Niin he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Kiitos Jumalalle. Hän tuli uskoon, hänen perheensä tuli uskoon, mutta se alkoi täältä rukouspaikan taistelusta. Huomaatteko, aika kovat vaiheet oli, ja tämä ei ole mitään vanhan testamentin kauhukuvia, tämä on uuden testamentin uutta liittoa. Monet uskovaiset käy näitä askelia lävite tuolla Lähi-idän maissa ja Afrikan sarvessa, mutta myös täällä koto-Suomessa, kyllä täälläkin on erilaisia vankiloita, minä tiedän, kuuluu esimerkiksi uskonnon opettajilta, kuinka vaikeaa heillä on toimia. Ja ystävä, muista minuakin rukouksin, minä olen Herra armosta, jos Herra suoni menossa koululle puhumaan uskonnon tunnille. Erääseen kouluun ysiluokkalaiselle evankeliumia Herra avasi sinne vähän erikoisenkin oveen. Siihenkin tarvitaan viisautta. Mutta kaikki tyyni, tässä tämä siunaus ja mä haluan tämän yhden sisaren vielä ottaa täältä. Tämä, joka tuli täällä rukouspaikalla uskoon, etsi Herraa, niin kuinka Herra käytti häntä täällä. Kun he pääsivät vankilasta pois, siinä oli erinäisiä vaiheita. Herra avaa sitten ne vankilaovet keinolla tai toisella myös meidän tilanteissa. Niin täällä tämä viimeinen jae. Niin he lähtivät vankilasta ja menivät Lyydian tykö ja nähtyään veljet ja rohkaistuaan heitä, he lähtivät pois. Kiitos Jumalalle. Saa rohkaista toinen toisia tässä uskossa Herraan Jeesuksen. Toivottavasti tämä minun sanani, ystävä, myös rohkaisi sinua, kun minä sain tulla tänne teidän taloon, ikään kuin Paavali ja Siilas tuonne Lyydian tykö, sinne rukouspaikalle. Kiitos Jumalalle ja olkaa oikein siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.